Olette syönyt vaikka mitä, mutta kyllä mäkin olen päässyt käärmettä syömään ja ehkä koiraakin. Kambodžassa mä olen käynyt aika usein. Överein kokemus oli Vietnamissa. Me syötiin siellä koobraa ja ne duunasi siitä koobran verestä semmoiset shotit ja sitten ne heitti sinne vielä sykkivään sydämen kehiin ja myös sappirakoja. Ja sitten se vedettiin yhdellä shottihuikalla näin ja kyllä täytyy sanoa, että toimi. Joo, sai rushin. Joo, ihan kunnon rushin. Itse asiassa seuraavana yönä unet oli aivan tajuttomia. Ja se oli paha, meillä oli vaikea saada kuvauslupaa siinä järjestettyä. Se oli pitkä säätö. Se mesta tietysti ei halunnut mitenkään älyttömästi mainostaa sitä olemassaoloa. Ja sitten tajus jossain vaiheessa, että me ollaan suomalaisia. Se oli mielenkiintoinen tilanne, kun sitten pää jehu siinä mestassa, joka pyöritti sitä baaria. Se oli silleen, että Finland, sitten rupesi Litmanen. Eikö se ole kumma juttu? Ja siis aivan, sitten sen jälkeen me ruvettiin siinä, ei kumpikaan ymmärtänyt, me ruvettiin, niin kuin kumpikin elehti, miten Litti on pannut ajaksi maaleja sisään. Ja sen jälkeen se homma olikin ihan selvä, sen kun kuvataan. Yhteinen kieli löytyi saman tien. Löytyi jo, Lippasesta. Yhteinen kuningas. Joo.